Vuonna 2002 kaksi suomalaista, Marko ja Sami, ajoi Land Roverilla Suomesta Japaniin. Ensimmäisessä osassa päästiin Siperian läpi Baikaljärvelle, josta matka jatkui sitten Sitan läpi kohti Mokotsaa. Tiedonkeruu tuohon aikaan oli hankalaa ja tästä eteenpäin Samilla ja Markolla ei ollut karttoja eikä tietoa, että miten tie menisi tästä Tyynellemerelle ja sieltä Japaniin. Nykytieverkostoa pitkin Mokotsasta Tyynellemerelle on reilu 2000 kilometriä, mutta lähdetään nyt katsomaan, että miten tuolla vuonna 2002 tuo matka sujuu sitten Mokotsasta Tyynellemerelle. Ei ihan yhtä helposti. Mokotsa toimi Japanista tuotujen autojen junasta purkupaikkana. Käytettyjen japanilaisautojen kauppa ja kuljetus oli silloin tuon Mokotsaan pääelinkeino. Siellä oli rikollinen ilmapiiri. Kaikenlaista autotrokaria ja junapaikan myyjää tuppautuu ikkunaan. Milisikin oli siviilipukuinen ja kiinnostunut vain Land Roverin vuosmallista ja hinnasta, jonka kaverukset ilmoitti hämmästyttävän pieneksi. Sami ja Marko huomasi, että heitä lähti seuraamaan ladalla nilkuttava kaveri, joka tuli myös perässä kauppaan kysymään, että minne Suomi-pojat on menossa. No suomalainen tietysti vastaa rehellisesti, kun siltä kysyy, että kohti Sahlinia, mutta ensin pitäisi saada noi varakanisterit täytteen diiseliä, että mahtuisikohan tätä jostain löytyy huoltoasemia. Mies tietysti avuliaasti neuvoi tien polttoaineasemalle ja häipyi. Ostosten maksun jälkeen Sami ja Marko lähti ajamaan neuvotulle asemalle, jossa ladakaveri olikin jo odottelemassa. Pieni väijytysepäily hiipi takaraivoon, ja heti kun Land Roverin renkaat pysähtyi, niin Huotsikan pihassa lojuvista merikonteista alkoi hiipiä ulos lasisilmäisiä nuoria miehiä vanhoissa armeijarytkyissä piirittämään autoa. Siinä ei Sami ja Markon tarvinnut sanoja vaihtaa, että mitä tehtäisiin. Ei kuule kun lantikasta kaasupohja ja äkki irtaantuminen pois paikalta ja pois kaupungista uhkavasta polttoainetilanteesta huolimatta. Meni hetki, että siinä hässäkässä löyti tien, mikä veisi kaupungista pois kohti itää. Väijytyksen pelko oli läsnä, koska ladamies hän tiesi, että minne päin kaveruksia oli tarkoitus suunnata. Oli pimeätä ja adrenaliinit veressä piti ajaa vähän ylikovaa arvaamattomalla tiellä, tai pikemminkin tietyömaalla. Tietyömaan pohjalta lähti metsään johtava telaketju-ura, ja kaverukset ajoi Defenderin paikkaa, jonne ei varmasti ainakaan perusladalla tulla perässä. Sinä yönä ei nuotiota kyllä pidetty, ja yöunen keskeytti metsästä kuuluva ölinä, jonka ristimme mursuksi. Kyseessä oli kuitenkin karhu. Tässä kohtaa katolla oli enää 2 täyttä jerrykannua diiseliä ja autotankki puolilla. Aamulla selvisi, että yöllä ajettu pääura oli nimenomaan tulevan moottoritien pohjaa. Tie oli karu. Moottoritien pohjaa eri vaiheissa. Välillä maasiirtokoneiden jylläämää hiekkapintaa, jossa 5-10 metriä syviä jyrkähköjä kaivantoja. Toisinaan sepelipäälystettä tai kalliosta rouhittua nyrkin kokoista teräväsärmäistä kiveä, jossa seassa jalkapallon kokoisia sattumia. Positiivisen kautta ajateltuna hyvä kuitenkin oli, että jonkinnäköinen ura oli löydetty ja että uralla työskenteli koneita, joka taas tarkoittaisi diiseliä. Kaverukset ajoi auton maansiirtokoneiden keskellä ja aloitti taas suomalaisen rehellisesti, että mistä ollaan tulossa ja minne olisi haave päästä, mutta että tarvittaisiin diiseliä. Löpö on loppu. Pienen neuvottelun jälkeen työmaan johtaja kutsui paikalle dieseltankkia kantavan Kamatsin, josta vedettiin ikinen jerrykannu täytteen ja tankki piripintaa 2 tölkistä Lapinkulta olutta. Ja loppupeleissä tuo sama kaava toimi muuten Tyynellemerelle asti. Vaihtovälineenä toimi parhaiten suomalainen olut ja säilykket. Matka jatkui moottoritien pohjaa pitkin kohti Tyynenmeren rantaa. Matkaa kuitenkin vielä on. Matka kulki muun muassa räjähdystyömaa halki, joka piti taukoa sen aikaa, että kaverukset pääsi sitä yli. Pohjapanssari otti maasiirtokoneelle tarkoitetulla uralla vastaan monta kovaa iskua, mutta auto kesti hyvin. Renkaatkin oli kovilla, mutta pitivät pintansa kiviikosta huolimatta. Etulasiin napsahti kiviä ja siihen tuli pari reikää työkoneesta sinkoilevasta kivistä. Pölyä tunkeutui sisään niin paljon, että ovet piti tiivistää ilmastointiteipillä. Tietokoneet, kamerat, elektroniikka piti suojata muovipussella, kun hienojakosta pölyä tunki väkisi autoa
ja tietenkin hengityksen mukana myös keuhkoihin. Tien tai tien pohjan kunnosta ja rynkytyksestä kertoo myös jotakin se, että kattotelineen kiinnitys ei taho kestä paikalla ja sitä piti korjalla jatkuvasti. Kuskin puolen ovi sen sijaan marinoitui jälleen entiseen uomiinsa ja alkoi taas aukeamaan ja sulkeutumaan normaalisti. Eli taas, ei mitään niin huonoa, ettekä jotta hyväkin. Moottoritien pohja loppui ja Kamats-kuski neuvoi uraa eteenpäin. Alkoi mutainen taival Pajuukossa. Keskituntinopeus tippui 10 ja ekojen upotusten jälkeen sitä oppi katsomaan reittiä niin, että edessä on varmasti vinssi etäisyydellä tarpeeksi vahva puu, juurakko tai kivi. Alussa offroad taival oli jännittävää, sitten se oli puuduttavaa ja sitten vaan pelkkää työtä. Kamatsit oli survannut ura ihan velliksi, jossa oli syviä vedenpeittämiä kuoppia. Isoista vesilammikosta ei voinut kertoa, että oliko ne 5 vai 50 senttiä syviä. Välillä auto olisi voinut vannoa kaatuvan sen toisen kyljen renkaiden liukuessa vesihaudassa maastokuormuriin kyntämään ojan. Kuuma vinssi vedessä sihisten Sami ja Marko sinnitteli eteenpäin ja lopulta he pääsi laskeutumaan laaksoon, jossa renkaiden alle löytyi jo taas kiviä ja välillä soraakin. Reitti kulki tässä kohtaa asumatonta jokilaaksoa pitkin noin 50 kilometriä Kiinan rajan pohjoispuolella, kunnes joki kääntyi tien eteen ja ura katkesi. Kamatsin jäljet johtivat suoraan jokeen, jonka reunoilla päivitteli rannalle jäänyt Ladaniva-seurue. Joen toisella rannalla näkyy jäljet, josta maastokuorma-auto oli kiivennyt jälleen kuivalle maalle. Siitä pystyi arvioimaan ylitysreitin. Vaatteet pois ja jokeen kahlaamaan. Ylitysreitti löytyi ja vettä oli napaan asti. Ennen kuin ylitystä ehdittiin aloittamaan, alkoi kuulla moottorin jylinää ja pian törmälle ilmestyi 6-pyörävetoinen Kratsch. Kuljettaja säätää vaihteistoa ja pian armeijan kuormuri työntyy jokeen ja kahlaa pokerilla yli. Kratsch-kuski lupasi jäädä odottamaan Land Roverin ylitystä ja vetäisi Marko ja Samin pois, jos auto hyytyisi jokeen. Varusteet siirrettiin tavaratilasta kattotelineelle, maastovaihde päälle, tasauspyörästö lukkoon, ykkönen silmään ja jokeen. Auto sukeltaa virtaan. Kaasu on pohjassa, ettei varmasti sammuisi. Renkaissa on pitoa ja pian koko vehje on vedessä. Peto jurruttaa virrassa vastustamattomasti eteenpäin. Konepellin päällä on vettä ja auto auraa hienoa aaltoa edessään. Ei pysähdy, ei edes nikottele. Kylmän rauhallisesti joen yli vastarannalle. Kratsch-kuski taputtaa käsiä ja viittoo, että vielä 7 jokoja ennen Amacharia, seuraavaa kylää. Reitti Amachari on hirveä ja jokien ylitykset ovat osuuden parasta antia. Vuolaiden jokien pohjat ovat juuri ainoita, joissa renkaiden alla on tukevaa maata. Muutoin Land Rover upposi tuosta liejuun, josta sitä lapioitiin ja vinssattiin. Työnnettiin pyöriä alle tukkeja ja niin edelleen. Joskus ei vinssille ollut puita, joten sitten ei auttanut kuin niputtaa pajukkoa kuormahihnoilla tai ottaa useampia heikkoja kiinnityspisteitä. Rutiiniksi muodostuu seuraavanlainen kaava. Kuski istuu autossa ja kartturi juoksee. Kartturilla on yllään märät kalsarit ja märät lenkkarit. Kun tulee joki, kartturi juoksee jokeen ja sahaa sitä niin kauan, että ylityskohta löytyy. Kuski istuu autossa ja katsoo kartturin touhuja ja painaa mieleensä reitin. Parmat syövät joessa tarpuvaa kartturia, kuski nautiskelee ilmastoidussa autossa. Kun auto jämähtää kiinni, kartturi kiinnittää vinssin. Kytkee vinssin virran ja asettaa kaukosäätimen. Kuski ottaa kaukosäätimen ja vinssaa autoa samalla ajaen irti. Kartturi työntää renkaiden alle puiden runkoja ja kiviä. Tämä toistetaan niin kauan, että auto on irti. Melko perversiä. Ja toivon, että Sami ja Marko vaihteli kartturin ja kuskin paikkaa. Parin vuorokauden ja 8 joen jälkeen kurainen polku nousee jälleen moottoritien pohjalle. Mielen täyttää voiton riemu. Auto saadaan tankattua tietyömaalla ja kuivaa tienpohjaa jatkuu 20 kilometriä aina Amacharin radanvarsikylään. Ennen kylää tietyömiehet pysäyttävät lantikan ja sanovat, että Amachari ei ole kyllä menemistä.
Aiemmin kesällä 3 saksalaista oli yrittänyt samaa reittiä, mutta heidät oli tapettu Amazarissa. Kurkut oli viilletty auki. Niin tai näin. Totta on myös se, että mikäli mielimme kohti seuraavaa kylää idässä päin, joudumme ajamaan Amazarin läpi. Moottoritien tietyömaa loppuu tähän. Äijät suosittelevat kääntymään takaisin ja pakkaamaan auton junaan Mocochassa. Pienen miettimisen jälkeen päätös oli kuitenkin, että matka jatkuu Amazariin ja kaasupohjassa läpi kurkunleikkajien kylän. Autossa oli onneksi suojaväritys, kun se oli ihan ultapäältään mudassa. Amazarin läpi lopulta mentiin ja leiripaikka etsittiin syvältä metsästä. Auto peitettiin vielä vihreällä peitteellä ja tulouralle kaadettiin puita ristiin rastiin murrosesteeksi. Yö kului kirveenheittoa harjoitellessa ja katkonaisesti nukkuen. Aamun vallitessa matka jatkui kohti Erofei Pavlovsia, eli sitä seuraavaa kylää. Metsässä kulkee useampia mutaisia maastokuorma-autojen kyntämiä uria. Ei teitä, vaan uria. Eteenpäin puskettiin, kartturia syötettiin paarmoille ja vinssiä pidettiin mukavan lämpimänä. Vielä pari joen ylitystä, jonka jälkeen eteen aukesi Aavasuo, jonka toista rantaa ei näy. Pari kamatsia näkyy jäljistä päätellen joskus suolle menneen. Siellä täällä kasvaa vaivaiskoivuryppäitä ja jokunen oikea puukin. Kylmä hiki nousee otsalle, mutta Sami ja Marko päättää lähteä suolle suunnistamaan puulta puulle. Auto juuttuu kerta kerran jälkeen yhä pahemmin mutaan. Suolle ei näy loppua ja taivalle alkaa kasaantua tummia pilviä. Ilmassa on ukkosta ja vähän paniikkiakin. Sami ja Marko tajuaa, että nyt tuli tehtyä paha virhe. Tuota suota ei voi ylittää. Ja he oli jumissa jo melko syvällä hyllyvää aavaa. Pakokouhu alkaa ryömiä rintalastan alle. Marko ja Sami katsoo toisiaan hetken silmiin ja päätös on selvä. Auto ympäri ja vähän äkkiä. Jos saderintama ehtii suon päälle silloin kun he on vielä siellä, niin siellä saa kyllä viettää sitten myös joulua. Rämpiminen moottorihuutaen suota paluusuuntaan alkoi. Sami kahlaa munia myöten mudassa ja kiinnittelee vinssiä. Saderintama lähestyy. Näemme salamoita. Ja juuri kun renkaat pureutuvat metsän reunalla kuivaan maahan, alkaa sataa. Suo muuttuu hetkessä hytiseväksi velliksi. Päätös oli oikea. Sinne olisi Land Rover jäänyt. Nyt tuo tulourakin on sateella sellaisessa kunnossa, että sitä pääsee hädintuskin eteenpäin. Vuoren rinteellä etelässä näkyy liikettä. Johtopäätös. Siellä on taas pätkä moottoritien pohjaa. Tai tässä kohtaa on oikeastaan aivan sama mitä siellä on, koska kaikki on parempaa kuin tämä. Joku sen tunnin rämpimisen jälkeen Sami ja Marko pääsee rinteelle ja siellä tosiaan on moottoritien pohjaa. Matka jatkuu eteenpäin 10 kilometriä sateessa, kunnes eteen tulee murhaavan näköinen joki, joka kuohuu sateen sille syöttämistä vesimassoista. Keskellä jokea seisoo 2 kamatsia, vettä hytin puoliväliin asti. Lisäksi virtaan on juuttunut talon kokoinen maasiirtokone, joka kaitekin on yrittänyt vetää kamatseja ylös. Murheelliset kuskit ovat leiriintyneet joen rannalle ja kertovat olleensa tässä vartioimassa omaisuuttaan jo 2 viikkoa. Tie Erofei Pavlovkiin on poikki. Talvella sitten, kuskit lohduttavat. Marko ja Sami uhosi matkalla, että siitä mistä menee kamats, menemme myös me. Jos joki on kuitenkin liikaa kamatseille, niin silloin se on liikaa myös lantikalle. Sami ja Marko ei kuitenkaan ole ongelman kanssa yksin. Venäjän sähkölaitoksen Sahlinin Energyn perävaunullinen Kamats arpoo myöskin ylitysmahdollisuutta ja joutuu toteamaan sen mahdottomaksi. Kuskit Vasili ja Sergei kertovat, ettei ole muuta mahdollisuutta kuin yrittää järjestää oma juna Amazariin, jolla päästäisiin joen yli. Näin tapahtui ja lähdettiin yhdessä takaisin kurkunleikkajien kylään, jossa Vasili alkoi järjestämään junaa ja junakulma saataisiin. Vuorokauden odottelun jälkeen ratapihalle työnnetään 2 lavettia, joille autot ajetaan. Sähkölaitoksen Kamats-kuskella on mukana kerää teräskaapelia, jolla autot sidottiin kiinni avoimeen puulavettiin. Toisen vuorokauden odottelun jälkeen 4 aamulla ratapihalle ilmestyy dieselveturi, johon lavetti kiinnitettiin ja pieni juna lähti liikkeelle. Pelottava Amazar jää taakse. Taas pieni helpotuksen tunne. 2 vuorokautta kestänyt väijytys autojen ympärillä on päätöksessään ja päästään eteenpäin. Vasililla ja Sergellä oli aseita ja vielä luvatkin niihin, vaikka kukapa niitä lupia kyselemään. Amazarissa ei ole miliisiä.
Venäjän rautatielogistiikasta johtuen dieselveturi veti lavetin ensin takaisin Mokotsaan, jossa vuorokauden odottelun jälkeen se kiinnitettiin sähköjunaan. Sähköjunalla pääsi sitten eri ratapihojen kautta viimein Tulvivie-jokien yli ja auto saadaan lastattua pois junasta Skorovdinon kaupungissa. Joen ylitys kesti junalla yhteensä 4 vuorokautta. Etenemää tuli 40 kilometriä. Skorovdinosta matka jatkui ensin Mutavellissä, sitten hiekkatienä ja sen jälkeen tiehen ilmestyi jonkun ajan kuluttua taivaan lahjana myös asfalttipäällyste, joka tuntui ihmeelliseltä ajaa. Tankkaus onnistui silti entisen tyylin lapparin ja säilykkeisiin vaihtamalla. Ja pian oltiin jo Birobidzhanissa, joka on autonomista juutalaisaluetta. Siellä vaihdettiin rahaa ja matka jatkui kohta Habarovskia. Matka tosi vähän takkuili, kun armeija etsi vankikarkuria ja siitä syystä milisi esitteli raflaavia tarkastusmetodeja, eli kysymyksiä esitettiin samalla kun tuijotettiin AK-47 piippua. Habarovskista matka jatkui Amurjokea seuraten pohjoiseen kohti Komsomolsk-na-Amuria, jonka eteläpuolelta erkanee viheliäinen hiekkatie itää kohti Tyyne-valtameren rantaa. Ennen Tyynemeren rantaa on Sikhote-Alinin vuoristo, joka oli kärsinyt valtaisista metsäpaloista ja ympärillämme oli tulenparturoimaa hiiltynyttä maata. Palo ei ollut kokonaan sammunut ja reitti veikin pienen metsäpalon läpi. Vihdoin odotettu hetki. Vuorten välistä alkaa näkyä sinistä kimallusta. Autopysähdyksiin ja Marko ja Sami pysähtyy liikuttuneena katsomaan horisonttiin. Tyyni valtameri. Raikas tuuli pyyhkii kasvoja, eikä hymy hyydy kirveelläkään. Satamakaupunkien saavuttua lippujen osto Sahlinille menevään lauttaan. Lautan lähtöä joutuu odottamaan yö yli. Myös sähköfirman miehet Vasil ja Sergei saapuvat satamaan. Jätkät pitää odotellessa pienet juhlat nuotio ympärille. Laivamatka kestää 18 tuntia. Sahalinin satamassa vastassa oli turvallisuuspalvelun kuulostelu, joka kesti muutaman tunnin. Yritä siinä nyt sitten vakuuttaa virkamiehiä vilpittömästi, että olemme todellakin ajaneet halki Venäjän, vain kuvataksemme vanhoja mummoja ja keräilleet hieman kirveitä. Ristikuulustelun jälkeen äijät levittelivät käsiään, antavat passit ja toivottavat hyvää matkaa. Viimeinen yö Venäjällä vietettiin Tyyneen valtameren laskevan joen suussa kalastellen. Saaliksi tuli 23 isoa harjusta. Seuraavana aamuna mahaturvoksissa hyvää kalaa. Auto ajettiin vihdoin ja viimein Korsakovista Japanin Hokkaidon saarelle Pakkannain kaupunkiin menevään lauttaan. Laiva on japanilainen ja kallis. Auto pestään tarkasti laivassa, koska Japaniin ei saa kuljettaa venäläistä maata. Pakkannaissa vastassa on lehdistöä ja kansallinen TV-asema NHK. Auto jää tulliin ja Marko ja Sami jatkaa matkaa vuokratulla Mitsubisilla Hokkaidon Obihiroon, jonne matkan näyttely pystytetään. Automaattivaihteinen pieni henkilöauto hyvillä japanilaisilla teillä tuntuu Defenderillä mudassa tykittämisen jälkeen pölyn imurilta. Aivan uskomaton tarina, aivan uskomaton reissu ja kaikkia ennakko-odotuksia vastaan. Land Rover selvisi tästä reissusta ehjänä, kaverukset selvisi tästä reissusta ehjänä ja taideinstallaatio saatiin onnistuneesti pystyyn Japaniin jonnekin vanhaa hevostilaan. Siellä oli seinillä valokuvia vanhoista mummoista ja kehystettynä myös niitä vanhoja kirveitä. No mitä sille Land Roverille nyt sitten tapahtui? No, Land Rover tietysti laitettiin merikonttiin ja sipattiin Suomeen ja Sami ja Marko lenti perässä. Mutta näiden kaverusten ja Land Roverin yhteinen matka ei loppunut vielä tähän, vaan ei niin kauan aikaa tästä reissusta eteenpäin, niin Land Rover lähetettiin Alaskaan ja samankaltainen reissu vetästiin sitten Alaskan läpi Kanadaan jonnekin. Ja siellä oli sitten semmoinen ilmastoinstallaatio, johon kaverit sitten ajoi ja siellä oli vähän erilaisia haasteita. Oli pakkashaastetta ja semmoista. Mutta nyt Land Rover-tarina, tää oli tässä. Lähdetään välillä tekemään omia tarinoita ja hehkuttamaan ladanivaa. Jos viihdytään tarinan parissa, niin hieno homma. Laitahan kanavaa tilaukseen ja nähdään seuraavassa. Kiitos, se on moro.